Tässä nyt on mun lisävalot ja näkyy tuonne, kato tämä alue. Tuonne tuolla oikeasti on, mitähän tuonne olisi? 300-400 metriä. Tämä kuva on vähän valehtelua, mutta mä luulen, että tuonne on 300-400 metriä. Ja tuonne, vielä tuonne kauemmaksi nuo nousevaa maasto tuota tuo. Maasto, nuo puut vielä valaistuu aika hyvin tuota, vaikka nouseva maasto, niin tuolla noin. Ne on niinku pirun hyvät valot ja tuota, mäpä näytän vähän tässä näin, että se on kaksi niinku paneelia. On pureluksin lippulaivamalli ja sitten on pureluksin pikkumalli tai niinku semmonen keskikokoinen malli. Niin vaikka tuonne asti tuota valaisee. Se on niinku tämän vähän komerohuoneesta. Nyt niinku näkyy, mutta kun vähän noita suurenta, niin näkee sen todellisen, että mihin asti se tuota, ja tuo aika pirun leviä tämä näin. Niin tämmöiset valot mulla nyt on, että tämmöisellä videolla lähdin liikkeelle. No niin, tässä on tuota toinen otos tästä mun lisävaloista. Tuokin on tuota, mitähän tuonne olisi? 400 metriä. Ja tässä näette vähän tuota leveyttä. Ja tuota, siinä on mun tuota pureluksi lippulaiva S. Black Post S 1070. Sitten mä en muista mikä tää pienempi on, mikä mun ensimmäisenä, mutta se olisi tässä olisi tämmönen. Ja tuota, olen siis todellakin tuota iloinen ja tyytyväinen näihin valoihin, ja ei varmaan kolmatta paneelia tarpeeksi pitäisi. Mun piti hommata, mutta taidaan jättää nyt väliin. Tuota, että tässä on se yksi video tämmöinen näin. Ja tuota, mä tein vielä kolmannen videon semmoisen, missä olisi puita tuota, niin kuin tien vieressä, ja tämmöinen olisi pitkä suora. Niin. Mä sitten jatkaan siellä, niin saa nähdä, että tuleeko minkälainen, mutta sen näkee sitten. Eikä tässä näkyy aika hyvin. Tuo merkki on noin 500 metrin päässä se lyysää. Tässä näette, että puitten tuota, ylimmät latvat tuota valaistuu. Ja tämä on siis tuota, nyt pitkät molemmat valopaneelit on, eli pureluksi molemmat on päällä. Ja tuota, tässä olisi puita vähän näkyy, tuota, miten tuota, nuo oikein hyvin tuota, valaisee. Ja ja todellakin tuo aika hyvää suora ja pikkusen on mäen tuosta musta rinneitä tuossa ihan pikkusen, että ei ole paljon. Mutta tuota, että tässä näkyy aika hyvin miten laajalle tuo, niin kuin, tuota, tuo valaisee, kuinka kauaksi. Tietenkin tuo toinen pienempi tuota paneeli tuota, valaisee ihan pirun kauaksi. Mutta tämä isompi vai tukee sitä entistä enemmän, että tässä on aika hyvää. Niin kuin huomaatte, niin kuin äsken sanoin, että tuolla tuo nui. Mä ajattelin tulla kaukana vielä tuonne mutkaan, minkä tuo mutka näkyy tuolla tietä, niin valaisee oikeasti. Niin jos siellä joku elukka olisi, niin se varmasti huomasi ja näkyisi. Niin tämmöiset valot mulla nyt on. Ja tää on niinku mun lisävalopatteristoprojektin viimeinen osa tuo pureluksin Black Post tuota S1070. Nousi tässä näin. Ja tässä on tämä video, päätösvideo siihen. Ja nyt tähän mä teen tuota vähän muutoksia näihin videoihin ja lisää vähän kuvia, projektikuvia ja sun muita. Pätkä se sitten YouTubeen. Semmosta. Tämmöstä. Niinku, tai no, semmosta. Tai tämmönen. Tämmöset lisävalot mulla nyt on. Olen todellakin tyytyväinen.